Tässä videolla esittelemme Fanuc-yhteistyörobotilla toteutettua robottisolua, joka toimi testialustana Dynaset Oyn hydrauligeneraattorien kokoonpanoprosessin kehittämisessä. Solussa hyödynnetään yhteistyörobotiikkaa, konenäköä ja robottiruuvin väänintä automatisoimaan yksinkertaisia tuotannon tehtäviä. Ennen robotin suorittamaa kokoonpanovaihetta valmistetaan tuotteen osat asetetaan paletille, joka siirretään keräilyosastolta kokoonpanolinjalle. Jokaisen paletin päällä on vain yhden tuotteen osia. Paletin saavuttua työpisteelle robotti aloittaa kokoonpanon automaattisesti. Kokoonpantavien osien lisäksi robotti tarvitsee myös muuta bulkkitavaraa, kuten ruuveja. Nämä ovat solussa valmiina. Kokoonpanovaiheen robotisoimiseen liittyy kaksi keskeistä haastetta. Ensimmäinen liittyy osien paikoitukseen. Osat saapuvat työpisteeseen paletilla, jonka päällä ne voivat liikkua esimerkiksi kuljetuksen aikana. Osien paikoitus voidaan varmistaa konenäön avulla, mutta siihen liittyy haasteita. Demonstraation avulla halusimme tutustua näihin haasteisiin käytännössä. Toinen haaste liittyy robottiruuvauksen toteutukseen. Perinteiset ruuvausjärjestelmät ovat kalliita ja suunniteltu suurille teollisuusroboteille. Lisäksi ne ovat usein langallisia, mikä rajoittaisi yhteistyörobotin liikkuvuutta. Ratkaisuksi päätimme testata alun perin manuaalikäyttöön suunniteltua ruuvin väänniltä. Tämä edellytti robottikiinnityksen suunnittelua ja vääntimen sekä robotin tietoliikenteen integrointia. Tämän teknologiademonstraation tavoitteena oli nähdä, kuinka hyvin tämä ratkaisu toimii osana teollista kokoonpanoprosessia ja nähdä, mitkä tekijät vaikuttavat sen toimivuuteen käytännössä. Keskeisimpiä laitteita ovat Fanuc CRX10 yhteistyörobotti, jolla on 10 kilogramman hyötykuorma, ja sen kontrolleri R30 IB Mini Plus. Yhteistyörobotissa on vakiona voimaohjaus, jota hyödynnetään kokoonpanossa. Lisäksi käytössä on robottiohjelmalla toimiva IR-Vision konenäköjärjestelmä, joka vastaa osien paikantamisesta. Osien käsittely hoidetaan OnRobotin 2FG7 sähkökäyttöisellä kaksisormisella tarttujalla ja ruuvausoperaatiot hoidetaan Cleco Selcore-ruuvin vääntimellä. Solun työpisteenä toimii korkeussäädettävä kokoonpanoasema, joka vastaa asiakasyrityksen tuotanto-olosuhteita. Voimaohjaus on merkittävässä osassa robotisoidun kokoonpanon toteutusta. Sitä hyödynnetään sekä osien tarkassa sijoittelussa että ruuvien kiristyksessä korjaamaan mahdollisia asento- ja sijaintivirheitä. Osien sijoittelussa voimaohjaus astuu kuvaan erityisesti viimeisten millimetrien aikana. Tällöin robotti pystyy tarvittaessa mukauttamaan liikeratansa havaittujen poikkeamien perusteella. Tämä on tärkeää, sillä konenäköjärjestelmät ja robotin mekaaninen toistotarkkuus ei aina riitä varmistamaan tiukkojen ja pienen toleranssin liitosten yhteensopivuutta. Ruuvin väännössä voimaohjauksen päätehtävä on ohjata robotin liikettä oikealla voimalla ja nopeudella. Varsinainen kiristys tapahtuu ruuvin vääntimellä, mutta robotin täytyy liikkeellään seurata kiristettävää ruuvia. Aiemmin manuaalisesti kokoonpantujen tuotteiden robotisointi edellyttää tiettyjä muutoksia. Esimerkiksi pulttimutterikiinnitykset korvattiin suoraan tuotteissa olevilla kierteillä, koska robotti ei pysty käsittelemään pulttia ja mutteria yhtä aikaa. Tämä muutos tekee kiristysoperaatiosta robotille mahdollisen, sillä se voidaan toteuttaa vain yhdestä suunnasta. DFA:n tavoitteena on suunnitella tuotteet alusta alkaen huomioiden automatisoidun kokoonpanon vaatimukset. Robotit asettavat käsiteltäville osille erilaisia reunaehtoja verrattuna manuaaliseen työhön. Ihmisillä on 2 kättä ja näppärät sormet, joilla osia voidaan käsitellä melko vapaasti. Robotit sen sijaan vaativat selkeästi määritettyjä ja toistettavia ratkaisuja. Yksi keskeinen DFA:n periaate on yhden suunnan kokoonpano. Se tarkoittaa tuotteen suunnittelemista siten, että se voidaan asentaa pääasiassa vain yhdestä suunnasta. Käytännössä tätä ei voida toteuttaa aina täysin, mutta ideana on minimoida turhien asennussuuntien määrä, jotta kokoonpano olisi mahdollisimman tehokasta ja virtaviivaista.
Esimerkkituotteen kokoonpanossa haasteena on, ettei osissa ole riittäviä ohjaavia piirteitä, jotka määrittelisivät yksiselitteisesti osien välisen asennon. Tämä ongelma voitaisiin ratkaista lisäämällä kohdistusominaisuuksia, kuten ohjaustappeja tai muotoiluratkaisuja, jotka varmistaisivat osien asentamisen ainoastaan halutussa asennossa. Koska ratkaisussamme näitä ei ole, olemme pitkälti konenäön tekemän paikoituksen varassa. Aloitimme ohjelmoinnin Fanucin RoboGuide etäohjelmointisovelluksella. Sen avulla pystyimme tarkistamaan robotin ulottumia ja ohjelmoimaan liikkeitä etukäteen. RoboGuide tukee myös konenäön opettamista simulaatiomaailmassa. Simulaatio-olosuhteet eivät kuitenkaan vastaa täysin todellisuutta. Simulaatioissa valaistus on aina optimaalinen, eikä esimerkiksi metallipintojen heijastumia esiinny. Todellisessa ympäristössä valaistuksella on hyvin suuri merkitys järjestelmän toimivuuteen. Lisäksi RoboGuide ei tue voimaohjauksen simulointia, mikä rajoitti etäohjelmoinnin hyödyntämistä. Näistä syistä osa ohjelmoinnista toteutettiin robotin käsiohjaimella. Robotin ohjain toimii soluohjaimena ja vastaa robotin liikkeiden hallinnasta. Konenäkö on integroitu robotin ohjaimeen. Ruuvin vääntimellä on oma ohjaimensa, joka kommunikoi robotin ohjaimen kanssa IO-liitännän kautta. Varsinainen yhteys ruuvin vääntimeen tapahtuu langattomasti Wi-Fi-yhteydellä. Robotin ja ruuvin vääntimen välinen kaksisuuntainen kommunikaatio antaa robotille mahdollisuuden valita ennalta määritettyjä kiristysprofiileja ja aloittaa ruuvausprosessin itsenäisesti. Samalla robotti vastaanottaa tietoa esimerkiksi kiristyksen onnistumisesta tai vääntimen akun varaustasosta. Valitsimme yhteistyörobotin solun toteutukseen, koska halusimme arvioida sen kykyä kestää ruuvausoperaatiosta syntyvää vääntömomenttia. Lisäksi yritys toivoi ratkaisua, joka ei vaadi erillisiä fyysisiä suojuksia, kuten turva-aitoja. Testien perusteella selvisi, että tahtiaikavaatimusten ja turvallisuusstandardien vuoksi perinteinen aidattu teollisuusrobotti olisi järkevämpi ratkaisu. Ilman turvalaitteita toimivan yhteistyörobotin nopeus on hidas, jolloin tahtiaika kasvaa huomattavasti. Lisäksi, kun kokoonpanossa käsitellään raskaita tai teräviä osia, yhteistyörobotin käyttö edellyttää turvalaitteita, jotta vaaratilanteilta vältytään. Solulle ei ole tehty riskikartoitusta, mutta hyvin todennäköisesti ainakin laserturvaskanneri vaadittaisiin teollisessa sovelluksessa. Itse kokoonpanoprosessin robotisoinnille ei ole esteitä.